Oho, nyt on taas vietetty sitten toinen jouluaatto periaatteessa ruoan suhteen ja yhdessä olemisen aikaa. Normaalisti meillä on ollut tämä 25. päivä semmoinen välipäivä. Ja sitten me Tapanin päivänä syödään uudelleen. Mut nyt tämä tehtiinkin näin. Et me syötiin jo tänään uudelleen. Joo, no ei siinä sinänsä mitään, ihan kivahan toi oli. Mä testaan tota vielä, mä oon siinä pari kertaa keittänyt jo veden, mut siinä tulee sitä hajua, niin nyt se pitää vaan ihmeessä tulinaa ulvontaa. Nessu, lelu, no se ei oo leikkinyt sillä näköjään yhtään, mut eiköhän se sillä vielä leiki. Joo, mutta joo, ei, tänään on lyhyt. Mä en kuvannut mitään tänään, koska se eilinen painaa vieläkin. Ja nyt sit huomenna pitäisi painaa vielä tää päivä. Mun ne me sovittiin, että me pitää semmoisesta rääppiäiset huomenna. Eli ei ole mitään niinku ihmeellistä kattausta ja sen sellaista, että nyt ollaan vaan sitten. Syödään ja syödään jotain, mitä kaapista löydetään ja sitten niistä rääppeistä, mitä jää jäljellä, niin mä sitten tuon tänne kotiin ja syön sitten niitä jouluruuan jämiä. Rääppiä sitten tarkoittaa sitä, että me syödään niin kuin nimenomaan niitä, mitä nyt on näiltä kahdelta päivältä jäänyt, niin syödään pois. Siellä on tosi paljon vielä kinkkuu, siellä on tosi paljon vielä lohta, laatikoita. No niitä ei ole paljon, mutta niitä mä en kyllä osta lisääkään. Se tulee harmittaa, että Maaret ei voinut meidän tehdä nyt sitä. Kun sillä on käsi rikki, niin ei onnistunut sitten niiden ruokien tekeminen. Mut lohet oli hyviä, kinkku onnistui tosi hyvin. En mä tiedä, siis kaikin paljon niin ruoallisesti niin tosi hyvä juhla. Ja sitten myöskin lahjat tosi hyviä. Kaikki sai hyviä lahjoja, hyödyllisiä lahjoja. Tai ainakin siltä vaikutti. Hyvä joulu. Mut nyt on tosiaan taas muutos siinä perinteessä sitten taas, että kun me syötiin tänään, niin huomenna sitten syödään jo jämiä, että on rääppiä sitten, niin joo, vähän erilaista. Tänään en ottanut kotiin mitään vieläkään. Huomenna otan sitten ne tosiaan, mitä jää jäljelle, niin ne mä nappaan messiin. Tietenkin kinkusta jätetään sitten, kun me tehdään toi uuden vuoden hernekeitto, niin niistä lihoista, mitä siitä jää, niin aika paljon jää siitä sinne. Sitten jos lohta jää, niin mä varmaan otan ne kaikki mukaan laatikkoon. Meillä on paljon vihanneksia, ne mä otan. Koska sen mä tiedän, että äiti ei syö niitä vihanneksia, niin mä nappaan ne sieltä messiin. Ja silleen. Mut joo, tosiaan nyt on tämmönen lyhyt blogi tälle päivälle, koska ei vaan pysty. Kaikkeen ei myöskään blogaajakaan pysty. Vaikka se joskus saattaa siltä näyttää, mutta ei. Mä nukuin johonkin. Mitä se olisi ollut? 3 asti. Enpäs nukkunutkaan. 1 asti nukuin. Tai 1:30, joo. Mutta mä menin vasta nukkuun joskus 4-5 maissa, mä sain silloin vasta unta. Että unta on melko rajallinen määrä tässä alla. Sitten mä lähdin kauppaan. Ja sitten mä tulin syömään ton ruoan ja sitten mä jäinkin äidille oleskelemaan sitten viettää iltaa. Mut joo, huomenna käydään vaan syömässä ja haetaan sapuskaa kotiin ja se saa olla sit siinä. Semmoinen niin kuin tämä jouluytimen vietto. Sittenhän näitä koristeita vielä katsellaan seuraava viikko kai. Otetaan ne siinä uuden vuoden jälkeen pois. Ei me ruveta sit niitä niin kuin viikkotolkulla tuossa katselemaan. Että ei me olla koskaan tehty sitä. Muiden koristeita sitten ihmetellään ikkunoista. Mutta ei siinä sen.
Huomiseen tai ylihuomiseen. Jossain vaiheessa pitää levätä. Katsotaan, miten menee. Täältä. Tähän. Ja mä laitan kissalle ruokaa.